Annas mennä. Mitäs se on? Tää biisin nimi on, se on nyt. Pellon yli en oo käden, ei enää tartu kirjaa. Tieto muuttuu taidoksi, taiton verisiteeksi. Älä maala taivaan rantalta, kohtuudella viinaa. Ja joka torpan pahnoilla aatoksissa maa ja Jumalaa. Tiedä en, mutta veli kultia kuvaili linnaa. Nyt on vittu saatana, suomen kielen pilkkuna. Iso isän peruja lojurakkoina Hesarilla. Mutta meillähän on kaikki hyvin, ei ole puutetta mistään. Ei ole tärkeä menneisyys. Tärkeää vain nyt. Ei olla varsin niin kuin oksaa, koivun kuolevan rystää aamulla kahvinsa vereen ja sitä katuu. Lyhyt mies kikkanassa, pikkutakissaan, täytti pankkitilin pikavipein, nyt autonsa savuu. Ja joka skidin turvana, keltainen kangasvaaniska, vaara vaani kaikkialla, muista soittaa tunneittain kotiin. Kesäisin rapujuhlilla kannatellaan kulissia, kasvonsa kitannut vaimo lipsahtaa vieraaseen petiin. Mutta meillähän on kaikki hyvin, ei ole puutetta mistään. Ei ole tärkeää tulevaisuus, on tärkeää vain nyt. Ehkei muutu ihminen, ehkei katoa ahneus, joka riivimiehen rinnuksille valuräkänä katkeruu. Ja mustellaan helppoa turria ruutupaperina, mutta kuinka itse toteutankaan eloni. Mutta meillähän on kaikki hyvin. Ei ole puutetta mistään, on vain tärkeä onnellisuus. On tärkeää, että se on nyt. Kiitoksia. Seuraava laulu on